No niin, ja tervetuloa kaikki rakkaat katsojat Kanaliigan pari jälleen. Kanaliigan duo-turnaus tammikuussa rupeaa pikkuhiljaa huipentumaan finaali, joka lähtee siis tästä käyntiin juuri ensimmäiseen karttaan. Ja tänään tosiaan finaalissa 4 karttaa, eli me mennään Erangel, Miramar, Sanhok ja viimeisenä karttana vielä Erangel, eli tämmöiset 4 karttaa meillä on tänään pelissä mukana. Ja tosiaan selostuksesta vastaa tänään Matti Kopter Korvamaa sekä sitten Jarkko Jakke Liukkonen. Joo, mitäpäs tässä. Kyllä tulee mielenkiintoista. On aina duoa hauska seurata, kun joukkueet on vähän enemmän. Tilaa on sen takia vähemmän. On mutta aika mehukas tämä meidän ensimmäinen lentoreitti, että aika vapaasti saa joukkueet paikka. Kyllä, ja tosiaan joukkue tänään mukana. Meiltä löytyy FNS Logistics, tiimi numero 1, kakkosena Vinsit, kolmosena MH Betonin Duo 1, nelonen Suomikomin kakkostiimi, viidentenä eCraftin 1, kuudentena Prosemex Oy Ltd Duo, 7. Bitfactor Levi, 8. Teams PC, 9. HT Laser, 10. Parma Oyn Duo, 11. Opto Fidelity, 12. PHZ Duo, 13. Efikode Duo 1, 14. Sandvik Tampere 4, 15. Tiimio Verkkokauppakomi, 16. Receptum Oy, 17. Sandvik Tampere 3, 18. Isoveli Oy Duo 1, 19. Ahmabeard Product, 20. Kontio Tuote, 21 Kontio Farm Duo, 22 Erteko, 23 HT Laser Oy Duo, 24 Sandvik Tampere 1, 25 Romeo Entertainment, 26 Sims PC Store, 27 HTT, 28 Verohallinto, 29 Codemate, 30 Prasos, 31 Enia Oy, 32 Enia Meillä World Oy, 33 Telia Finland Oy, 34 Punaismobile 2, 35 CG, 36 Team Atre, 37 Telia Finland Oy, 3, 38 HT Laser Duo, 39 Innofactor Duo 1 ja 40 MH Betoni Oy. Näin saatiin kaikki 40 joukkuetta käytyä lävittäin ja pikkuhiljaa lähtee lentokorkki tuossa sitten liikenteeseen. Joo, sieltä näköjään ensimmäistä hyppääkin heti ja näköjään Kämpärpanan Natsim-tiimi 3-1 lähtee tuonne kohti Zarkia, eli Enia Oy. Mettis, Vakki-tiimistä 3-4, samoin 3-5 Asukki. Siellä on aika paljon lähes porukkaa Georgopolin suuntaan, että katsotaan sukeltaako siellä väki alas vai meinataanko sitten lennellä yli Georgopolista. Ja muutama kaveri näyttäisi jäävän. Joo, Charkis tosiaan toi tiimi 31 Enia Oy, tuossa karsinnassa odotettiin ehkä pikkasen enemmän, kovia pelimiehiä tunnetaan kyllä, mutta jostain syystä ei kuitenkaan ihan irronnut tuolla karsinnassa täyttä suoritusta ja katsotaan pystyykö parantamaan sitten finaalissa matkaa. Tosiaan muita, täällä on 26, on sitten Sims PC Storen yksi porukka, Plamek ja Jassi, mikä tuossa nostettiinkin, niin heiltä kanssa kovia suorituksia, mutta tällä hetkellä ehkä suurin ennakkosuosikki on tiimi numero 5, eli eCraftin porukka, mitä tuossa on kovasti tuolla myöskin yleisön puolelta sitten äänestelty, ketä olisi menossa jatkoon, mutta vielä vaikeaa sanoa. Mutta tämä Georgopoli mennäisi vähän vilaseen, mitä siellä tapahtuu. Eli täällä Vakki on käynyt hakemaan Daasia ja lähtee sillä menemään. Ja tuossa vieressä näkyy näköjään Merkhaksi juoksee. Ja samoin Kosmonon myös on tänne piilo vähän puun taakse. Ja tosiaan 34, eli Punaismobilen kakkostiimi Metti. Se Vakki ottaa Daasian tänne ja käy hakemaan jo aseetkin ja ihan hyvin aseissa. Samaan aikaan tuossa on myöskin Anis Petke ja Snowgirl, eli joukko numero 16 Reseptumi, jotka näytti karsinnassa oikein hyvää mallia. Eli mielenkiinnolla jäädään odottamaan. Ja täältähän Anis Petke lähteekin ampumaan tuonne autoon kohti. Ja siellä ihan hyvää osumaa tuleekin. Eli vähän lähtee siellä helttejä pois sitten. Tuosta noin 34 joukkueelta Punaismobilen kakkostiimiltä, mutta näyttää pääsevän tuonne karkuun tuonne maastonmuotojen turviin. Ja siellä odottaa seuraavalla kompaudilla pistoolin kanssa Kosmonomyys ja lähteekö sitten ampumaan tuolla pistoolilla jopa ikkunasta. Vähän näyttäisi vielä keräilevän tavaroita, eli ilmeisesti ei lähde tässä tilanteessa ampumaan. Ja Pauli annas meille... Pauli... Jakke, no ootapa, annos. Minä täältä Oulusta lähetän teille terveisiä. Jäi muuten Vakkille aika vähän tuossa. Joo, eli Vakki, siitä olisi kyllä, kun kaveri olisi yhden shotin pistänyt pistoolilla, niin olisi voinut tivuuttaa tuosta tuon Vakin. 6 helttiä jäi kaverille tänne auton kyytiin. Joo. Ja näinhän me saadaan sieltä ensimmäinen rinkikin kehi. Kyllä. Ja täällä muun muassa Mansonilta löytyy 2 eri porukkaa. Eli täällä löytyy 2 Vincitin porukka ja sitten löytyy 22, eli Certegon ykköstiimi. Ja vanhasta vissiin tullut Paulin kanssa selostettu ihan kiitettävissä määrin, kun vaikka menee jo nimet sekaisin. Jokuisen tunnin tuossa duossa vääntänyt, että ei mikään ihme, että oletti Paulin. Joo, täällä näköjään nähdäänkin sitten toi Teams PC Storen porukka pääsee tässä vähän ammuskelemaan Flamekki ja Jassi tonne ohi menevää ajoneuvoa kohti, eli Nasse painaa täällä Uatsilla tiivi 36, Team Atria tulee täältä näin ja pääsee tosta tilanteesta karkuun. Ja miten se olisi, Jakke, semmonen pieni rinkianalyysi? Katsotaan tossa kohtaa, niin
aika hyviä positioneja olisi tarjolla tuossa ihan keskelläkin rinkiä. Siinä shelterin kupeessa on toi niin sanottu josta saa aika paljon kerättyä infoa lähiympäristöstä. Sen lisäksi tuossa on aika monta joukkuetta, jotka on hyvissä positioissa, ja nyt just tiimi 8 esimerkiksi, joka taistelee täällä Prisonin suunnalla. Ja tietenkin nämä kaksi joukkuetta, jotka näkyy meillä kuvissa, niin hyvissä asemissa lähtee tuosta siirtyy. Toki tuo on aina paha, jos joutuu alkuun taistelemaan, kummaltakin joukkuelta puuttuu ajoneuvo, eli hieman siinä aikaa uhrata. Joo, ja täällä on Posinkis näköjä samaan aikaan. Bebo ottaa Young Samun alas sieltä. Ja tosiaan Young Samun tiimi 14, niin Sandvik Tampere 4 oli karsinnoissa, mutta erittäin kova joukkue. Samoin tässä on E-Craftin joukkue, nimenomaan tämä ennakkosuosikki Bebo ja Tuuberi on tässä näin kuvissa. Eli tässä kaksi tosi kovaa tiimiä ottaa Posinkis yhteen, mutta sieltä saadaan tosiaan yksi kaveri pois. Ja täällä sitten tällä hetkellä Brandlebombin pitää yksin jatkaa täältä Sandvikin porukoista tällä hetkellä juoksua. Ja Sandvikin Tampereen porukalla heillä oli 4 joukkuetta karsinnoissa ja näistä 3 suoritti tiensä finaaliin. Eli Sandvikilla varsin runsas edustus täällä finaalissa. Ja nyt näyttää, että tulee pikkasen etäisyyttä toisensa Posinkissa. Siellä saadaan kaverit irtallisen jasna ja se on ihan tajuton määrä porukkaa myöskin. Eli täältä löytyy 6 eri porukkaa, joo kyllä. Ja tässä on muutamia aika vierekkäinkin, tiimi 38, HT Laserin duo, Tuiki ja Sakho. Ja sitten tuossa vieressä löytyy tiimi 13, eli Colradi. Ja kumppanit, meidän näyttää olevan joku pieni vanha Observer Overlay. Tuossa näkyy tämmöisiä pieniä eSports-nimiäkin näköjään, kuin niinku Riddle eSports tällä hetkellä. Ei kannata siihen kiinnittää nyt sitten huomioida toistaiseksi, että meidän näillä tiiminumeroilla pitää tuohon toiseen karttaan mennessä poistaa ne käytöstä. Joo, tuossa jasneessa todennäköisesti, jos tiimit pelaa fiksusti, niin kaikki siitä aika hyvän luutin saa. Ja mikäli ensimmäinen alue sieltä siirtyy pois, niin tullaan näkemään kyllä sitten vasta ensimmäiset kunnon taistelut. Ja loppujen lopuksi, jos tuossa hyvin pelaa, niin siitä saa aikamoisen kasan tappoja kerättyä itsellensä tuolta jasneesta. Joo, se on ihan täysin mahdollista. Täällä on myöskin, tässä katsoo Mansionin kupeessa, Mansion Lipovka-akse, eli tässä on muutamia tiimejä. Tiimi 10 löytyy, Parma Oyn Duo 1, 22 näköjään sitten. CRTK:n ykköstiimi tässä Mossemoilan ja Tiiki menee, ja täältä on pari kaveri tulos vähän siihen suuntaan, eli tässä näyttää Lebileppänen ja sitten CRXT, eli tosiaan Parma Oyn Duo 1 on tässä kovaa vauhtia siihen suuntaan köpöttelemässä, ja saattaa tulla pieni yhteen törmäys, käydään vähän katsoa, mitä täällä oikein tapahtuu tällä hetkellä. Siertekon kaverit luuttaa tätä rakennusta. Itse asiassa jääty tänne tämmöisiin tähystys- tai odottavia asetelmiin, eli täällä odotetaankin tänne ehkä jonkun saapuva. Eli tämmöinen pieni beittiansa näyttäisi olevan. Täällä on ovet laitettu kiinni. Onko myöskin toiselta puolta kaikki kiinni? Kyllä on, eli annettu vähän semmoinen vaikutelma, että täällä ei kukaan olisi vielä käynyt. Ja kaverithan on täällä tulossa ja tietysti nyt onko tänne sitten jätetty talliin luutteja näkyville, että kyllähän se huomaa, jos täällä on ihan tyhjä alakerrassa, niin kyllä kokenut pelaaja tietää, että kyllä täällä joku on ainakin jossain suhteessa käynyt ja on täällä jotain pientä sälää, mutta ei kyllä siinä määrin, että noin kaverit siitä hämäistys kyllä harvaa, että täällä on joku käynyt jossain vaiheessa. Ja nyt kyllä Mosse Moilanen taitaa yläkerran sen verran liikkoa, että luulisi Lebileppäsen kuulevan noi askeleet ja kohtahan sieltä saadaankin taistelua, kun Lebi tuonne yläkertaan lähtee kiinni. Joo, katsotaan vähän, mitä Lebi näkee täältä. Näin AK2X-koopilla tässä näin ja yksi health kitti ja sitten 5 pandakea löytyy kyydistä ja vähän tässä nyt tähyillään tällä hetkellä. No ihan varma, oliko tuo yksi alaovi tässä, metikö tästä ovesta sisään vai oliko tämä auki jäänyt aikaisemmilta, että toi ovi oli tuossa auki ja kyllä tämä nyt tarkkaillaan tuonne sisään kovaa vauhtia ja se, että onko täällä sitten tiimi 22 nähnyt myöskin vihollisen, niin sitäkään me ei tiedetä tällä hetkellä, onko he huomannut, mutta myöskin he on sen verran katsellut sinne pihalle ja kuullut askelia, eli varmaan on tietoja. Tässä saattaa pieni tilanne kyllä syttyä ennen kuin arvataankaan. Joo, tuossa onneksi molemmilla tiimeillä on heidän kannalta aika paljon aikaa, että kohtuu keskellä, eli todennäköisesti seuraavakin alue heille tulee. Sieltähän saadaankin sitten taistelua, kun Mosse Moilanen ja CRX ottaa toisistaan mittaa. Nyt lähtee CRXltä granaatti, katsotaan menee sisälle asti, ei kuitenkaan ole siellä kovin suurta tuhoa. Lähtee toinen muuten heti joo, toi perään. Joo, on parempi. Ottaakin vähän damagea tuosta Tiiki, mutta ei mitenkään pahasti hetkinen. Tuliko se tälle puolelle oikeasti? Taisi toi Mosse Moilanen ottaa, taisi jäädä tähän huoneeseen sekin naatti. Joo. Saa muuten seuraavaan pätsiin korjattu noin pöydänjalat ja muut.
Okei. Ja täältä lähdetään CRXT lähtee ampumaan tuonne Mossimoilaisen suuntaan ja siellä on molemmat nyt tiputtanut helaa jonkin verran, eli siellä on vähän hiilaamaan samaan aikaan näköjään myöskin muualla on pieni tapahtuma, eli tämä Rosokin kupeessa on tämmöistä pitkän matkan ammuntaa, mistä lähdet luikerot tipauttaa puuankkurin sieltä ja nyt tämä kovasti yrittää löytää sitä kulmaa, toinen tiimi joutuu tuossa enemmän puolustelemaan, tuo kerrostalo yläkertaan nyt vähän semmoinen paikka, että sitten saattaa olla pikkasen vaikea jopa päästä pois tässä tilanteessa ja CRXT pitää tätä kulmaa, kyllä siinä ei montaa pikseliä ole, ettei kun joku näkyisi vähän pientä free firea laitetaan sieltä ja savut tulee pihalle näköjään jostain syystä, eli onko niinku pois pääsy kenties tuossa tiimi 22 Sertekon porukoilla mielessä, rikkoo pannulla ikkunan sit ilmeisesti. Joo, todennäköisesti pientä feikkiä yritetään hakea, eli heitetään savutulos, rikotaan pannulla ikkuna, niin vastustaja luulee, että siellä savussa olisi ja sitten mahdollisesti lähtisi kymppitiimi siitä piikkaamaan, näin saataisiin entryä, mutta ei kuitenkaan näytä kymppitiimi kyllä tähän huijaukseen. Joo, Levileppä, siellä on ihan hyvä toi kulma kyllä tästä näin, mutta kaverit vaan istuu siellä yläkerrassa ja käydään sillä aikaa vilas, että toista ammuntaa voi ottaa hetki aikaa mennä. Eli täältä oli puuankkuri oli tipautettu pois luikeron toimesta, niin kuin nähtiin, ja Viljami tässä, joka itse asiassa lähti ja kuvissa, eli tästä näin tiimi 18, eli isoveli Oyltä, niin näytti erittäin hyviä otteita tuossa karsinnoissa, myöskin teki tosi hyviä pitkämatkalaukauksia, ja sieltä lähtee ampumaan liimaketta, limmakkeella on vesselisiä, ja yrittää juosta karkuun, ja ottaa nyt jonkin verran osumaan, mutta saattaa nekin päästä vielä tuonne maastonmuodon taakse, ei saa. Viljami siihen osumaan, mitä Luigerolta löytyy, 2x skoopit on molemmilla, eli nyt ei vaan meinaa sitten millään osua, ja Luigerolta loppuu panokset itse asiassa. Joo, tuossa oli semmoinen klik-klik-ase, se on se ikävin ase, mikä tästä pelistä löytyy, kun sillä ei ihan hirveästi damagea vastustajia tehdä, onneksi siitä Viljami, joka hänellä vähän kuulaa. Joo, mä katsoin sitä äskeinen tilanne, missä oltiin tässä tosiaan. Osse Moilanen tuolla ottanut osumaan Levi ja hakee granaattia, tullaan tuohon pihalle, eli kyllä tässä niin on tiimin kymppi, eli Parma on duo ihan noutomeiningeen niin sanotusti tässä mielellä, ja veikkaa, että jos yksi kaverikin saa näytöt matalaksi, niin kyllä nämä ryysää varmaan sisään sen jälkeen CRXT ja Levi Leppänen, ja tässä joutuu sitten pikkasen Sertekon porukka vähän miettimään, että miten tästä tilanteesta pääsisi pois, koska täällä hiilataan tällä hetkellä, ja ei oikein tähän pois pääsyä, että ollaan vähän niin kuin satimessa niin sanotusti. Kyllä, ja molemmilta tiimeiltä kuluu paljon arvokkaita resursseja, että siellä joudutaan käyttää hiiliä, käytetään granaattia, käytetään savua, mitä sitten loppupelissä varmasti monesti nämä tämmöiset steelit tilanteet, niin ne vaan haittaa molempia joukkueita näissä peleissä pitkässä juoksussa. Joo, kyllä tämä aika pitkään on tämä tilanne kestänyt tässä vaiheessa, ja Levi Leppänen hakee tuossa pihallasta tuntumaa, ja CRXT sitten puolestaan tässä yläkerrasta yrittää koko ajan vähän eri kulmaa löytää jostain, mutta siellä niin kuin nähdään Mosse Moilainen konttailee ja siellä tällä hetkellä tähän makoilee, ei edes konttaa, koska konttaus on ihan eri toimintaa tässä pelissä, mutta ei meinaa löytyä, että konttaisi tähän eri kulmaa nyt, ettei paljasta paikkaansa ja yrittää tuossa sivuikkunasta löytää ja Levi Leppänen kyllä varmaan veikkaa, että kohta tulee just näin siihen ikkunaan ja sieltä Mosse ottaa alas Levi Leppäsen, saadaan hyvä osuma sieltä ja nyt lähdetään spreijaamaan sitten tuohon nostopaikkaan kohti, mutta siihen vähän ehkä riskistikin jää, mutta Mosse ei kuitenkaan löydä siihen kyllä nyt kulmaa. Nyt olisi tainnut rohkeasti ottaa tuossa peliliikkeitä. Tiigi lähtee ehkä vähän turhan myöhään ja näin sieltä on saatu molemmat ylös. Ja Tiigi ilman kypärää, niin yksi osuma päähän, mutta saadaan Tiigi ottaa Levi Leppäsen. Sitten kyllä tarvittaisiin siihen kaverit radelle Mosse Moilanen mukaan, mutta Mosse Moilanen pistää sieltä yläkerrasta Levi Leppäsen matalaksi. Paha. Tipahtaa kaksi, toinen tosiaan joukkueesta. Eli Tiigi tulee ilman kypärää siitä rappusin ylöspäin, kun toinen on ihan valmiina. Niin hyvä oli alakerran outo kyllä, mutta niin kokonaisuutena tuo peliliike ei välttämättä ollut ihan ehkä sitä, mitä sen olisi pitänyt olla nopeuden puolesta. Joo, eli tuossa olisi pitänyt Mosse Moilasen olla vähintäänkin heti sitten mukana ottamassa se trade, eli CRX tuskin sitä molempia olisi kuitenkaan yhdellä spreillä alas saanut. Juurikin näin. Muualla, jos nähdään, niin pikkuhiljaa porukka rupeaa liikkuu paljon ajoneuvoa liikenteessä tässä vaiheessa, ollaan menossa tänne ja täällä on Meksikon pikajunan tiimikaveri Saspa on tipahtanut samaan aikaan, että tiimi 39 Innofaktorista on tipahtanut yksi kaveri ja samaan aikaan näköjään siellä sitten CRXT tipahtaa, eli Mosse Moilainen tipauttaa sieltä kymppitiimiä, eli Parma Oy. Duo on pois ja sinne jää yksi pelaaja sitten Sertekolta enää tuohon äskeiseen taisteluun ja tosiaan Saspa Innofaktor Duo ykkösestä on tipahtanut ja samaan aikaan sitten nähdään täällä tipautteena 38 joukkoa, eli HT Laser Duo. Tässä tilanteessa heille yksi tappo onkin tähän kivasti napsahtanut ja tänne tulee droppi, niin käydään vaikka Jakke vetävästä tänne perinteinen droppiveikkaus. Mikä se on oma arvaus tämän boksin sisällöstä? Se on aina avikka. Mä sanon aukin. Se on
M249, eli NS Rambo-setti, niin kuin tunnetaan, ja samaan aikaan tämä sitten tapahtuu, eli täällä on näköjään tullut sitten samalle talolle E-Craftin porukka ja kutostiimi, eli Prosemexin porukka on tuossa. Webo ottaa solan sieltä alas nyt sitten. Tuo menee näkyään verkkokaupan porukasta. Easy E menee tuolla takana ja Fore on mennyt sitten aikaisemman ohitte. Ja Mr. Mappetti ja tänne yksi ja sama aikaan tuossa pihat löytyy myöskin kontiotuotteet. Time Lockeri löytyy tuolta savuista näköjään pyöriskelemästä. Mielenkiintoisen paikan itsellensä löytynyt kyllä siitä, että savu tuosta kun hälvenee, niin äitiä tulee äkkiä ikä. Joo, siinä taitaa olla sen ihan pieni ojan tynkä tuossa kohdassa. No ei edes ole kunnollista, että tuossa on toi auto vaan suojana toiseen suuntaan, mutta ei se paljon kyllä tuonne E-Craftin suuntaan jeesaa, että Uber ja Bebo kyllä näkee tähän aika hyvin varmaankin todennäköisesti. Saaneen hänet siitä tipautettua pois, kunnes päästäänkin siihen kivaan mukavaan tilanteeseen, että Player Unknown Battleground has crashed. Mutta sillä aikaa onneksi meillä on täällä toinen kuvakulma, että kyllä niin siinä kävi, että timerlakki siihen paikkaan putosi Mr. Muppetia ja nyt taistelemaan Tuberin kanssa samaan aikaan, kun tiimit siirtyy kohti aluetta. Todennäköisesti tämä aluehan tulee nousemaan aika hyvin tälle talolle, mistä äsken näitte taistelua, eli tiimit 5 ja 6. Ja nyt kyllä Mr. Muppet on aivan todella vähällä heltillä jäljellä. Katsotaan, Tuber lähtee heittämään granaatteja, katsotaan saadaanko sieltä tiimi 6, eli Prosemec Oy alas. Ei saada, Mr. Muppet pääsee hiilaamaan ja näin taistelu jatkuu. Todennäköisesti koko peli saattaa jopa näille taloille päättyä. Joo, katsotaan miltä näyttää. Ja kohta varmaan saadaan tuohon kuvaakin meille taas takaisin, kun saadaan tuosta meille peli takaisin päälle. Tosiaan valitettava seikka, että peli päättää näin tehdä, mutta sille ei voida yhtään mitään tässä tilanteessa. Ja nyt ollaankin tässä ihan just tuossa takaisin palveleminen, niin saadaan tuossa pelikuvaa sitten takaisin. Eli ei hätää, ollaan sen verran alkuvaiheessa, ettei varmasti myöskään mitään kovin ratkaisevaa ole käynyt siellä, ellei sitten ole tipauttanut sieltä nimenomaan E-Craftin porukasta yhtä kavereista Dacia vierestä, joka oliko se Dacia vierestä kaveri tosiaan lähti äsken vaihtoon ja nyt on itse asiassa Luigero tulossa sinne kanssa bileisiin mukaan. Näin saadaan sitä kuva teillekin. Kyllä. Täällä on kaiken näistä tapahtumaa nyt tällä hetkellä. Tänne tulee samaan aikaan sitten, jos nähdään. Täällä on Mr. Mappetti on tuossa talolla, mutta jos mennään katsomaan vielä tänne pikkasen reunempaa, niin tässä on Nasse muun muassa katsomassa tähystämässä tuohon ikkunaan. Eli täällä on Team 36, eli Team Atria ja sitten 40, eli MHP-toinen kaveri löytyy tuolta Jobejo. Mutta tässä lähtee näköjään 36, eli Team Atria perääntyy tästä tilanteesta tässä vaiheessa. Ja paljon alueen ulkopuolellakin vielä porukkaa, kuten nähdään, ja täällä alueen reunalla käydään vääntöjä. Tässä näköjään Mr. Teo just tipahtaa kuvissa. Täällä on myöskin Papadoki ja Teipi ottamassa pahasti osumaan. Eli tiimi 21, Kontio Farmi, kakkosporukka painaa täällä eteenpäin. Tuossa on alueelle matka menossa käytännössä. Ja samaan aikaan täällä on myöskin mielenkiintoinen tilanne, kun täällä on Brandl Bombi tulee tänne kattelemaan. Ja Flamekki on tossa, eli Brandl Bombi tosiaan tiimi 14, eli Sandvik Tampere nelosesta. Ja sitten Jassi ja Flamekki Jimsin PC-storeltaan tossa. No, ja Brandl Bombilla on aika mielenkiintoinen, mihin mahtaa olla menossa mies tällä kertaa. Onko siellä jotain häikkää, kun juoksee tuonne alueen ulkopuolelle. Kyllä 5 kittiä löytyy, että onko siellä kenties peli kaatunut, kun kaveri juoksee noin reippaasti tällä kertaa tuonne kauemmas poispäin alueelta. Kyllä, vähän siltä näyttää, että peli taisi kaatua. Silloin se hahmo lähtee juoksemaan suoraan viivaa eteenpäin. Joo, ja Jimsin PC-storin kaverit ei edes huomaa häntä tässä tilanteessa. Samaan aikaan Original Bowser ja kumppanit joutuu tähän pieneen taistelutilanteeseen, eli Prisonin vieressä täällä on näköjään sitten myöskin tilanne päällä, eli täällä on näköjään jumalmoodi, tiimikaveri Vincentit on laittu alas, ja siellä on myöskin se 17 tiimi vastassa, Sadvik Tampere, ja Hartsa tulee sieltä ja opettaa siihen sitten, eli näin tipahtaa Vincentin porukka ja tipauttajana sitten PHZ Duo 1, eli paljon tapahtumaa. Samaan aikaan se tipahtaa sitten myöskin tämä sama kyseinen tiimi. 12 lähtee, eli PHZ Duo tipahtaa pois. Täällä on Natis F, eli Enian porukka sitten hoitaa tämän pois. Ja nyt Natis F, Camper, Banana täältä on 3 tappoa käynyt hakemassa. Samaan aikaan Luigero tipahtaa myöskin pois. Rupeaa tulee pikkuhiljaa, eli isoveli Oyltä lähtee kaveri vaihtuu. Ja Brandl Bombi kävi hakee auton täältä, moottoripyörä, eli tulee takaisinpäin kuolleesta niin sanotusti alueen toiselta puolelta. Ja katsotaan, mihin mahtaa päätyä. Aika vähän helttiä jo hiilannut ennen kuin lähtee ajelemaan. Tässä on kyllä suuri riski, että jotain pahaa tapahtuu. Hänen tiimikaverinsa tipahti tuossa jo aikaisemmin ihan pelin alkuvaiheella. Ja paljon on tipautuksia. Nyt eräreikä ottaa sieltä huomioon. Tiimi 19 menettää Ahmo P Products yhden kaverin pois. Ja täällä sitten käydään pitkän matkan taistelua. Myöskin verkkokaupan kaverit lähtee täältä ampumaan tuonne Herkulekseen ja kavereiden suuntaan. Eli tiimi 36, tiimi Atria ottaa tässä vähän verkkokaupalta sitten osumaa.
Ja tiimi 19 tipahtaa kokonaan kahvapelkoraksi, tipahtaa pois, tipauttajana Sandvik Tampere ykkönen tässä tilanteessa. Ja nyt täällä on sitten Flamekki ja Jassi ottanut myös yhden tiimin pois, tiimi 13 tipahtaa tänne Efikoiden duo ykkönen, eikä Jim Spacer Story ottaa tässä ensimmäiset tapot sitten heille tässä ensimmäisessä kartassa. Ja täällä tapahtuu myöskin hyvin paljon alueen reunalla, niin kuin nähdään, että tässä löytyy 28 porukasta, löytyy verohallinnosta, itse verokarhu on täällä näin meillä, ja Rovion porukkaan siellä sitten katsotaan, täällä on pieni lisätarkastus tehty, että onko verohoitoasiat kunnossa. Joo, kyllä se varmaan tämä verohallinnon joukko pientä pelkoa ne vastapelaajia aiheuttaa, että tulee, rupeaa kirjanpitäjät hikoilematta, menihän ne verot varmasti on. No ja Reseptumin tiimi tipahtaa kokonaan pois, mikä on ehkä pieni yllätys tässä vaiheessa vielä. Eli sieltä on tipahti sitten Snowgirl-alueeseen loppujen lopuksi vielä pois. Ja tähän tosiaan nyt on jäänyt sitten tämä verohallinnon kaveri vähän niin kuin tarkkailemaan tilannetta, että onko siellä se kirjanpitopolitiikka kunnossa vai ei. Ja tässä me nähdään näitä Snake Case ja kaverit tuolta Rovio Entertainmentiltä, joka on siinä ihan vieressä. Ja täällä on näköjään General Ketku sitten tulossa vielä tiimi 37, eli Telia Finland Oy:n kolmos porukasta. Ja tulee tähän samaan tilanteeseen, että jos menee tiimikaveri verohallinnon Lutunen suoraan edessä, ja Ketku näkee tässä varmasti nämä liikkuvat hahmot ja lähtee ihan varmasti, musta tuntuu ampumaan tuota Anserppia kohti. Ja saattaa kyllä General Ketkunkin tuota kohtalon sitten kyllä sinetöidä, jos lähtee ampumaan, koska tuossa päällä on tuo Solenius ja Snake Case, mutta ilmeisesti hän on nähnyt tuon tilanteen kauempaa, eikä välttämättä sitten kuitenkaan ehkä ota sitä laukausta ja saadaan samankaan seuraava alue tähän meille myöskin. Joo, saadaan tuommoinen etelä-shifti farmin myltan alueelle, shelterin alapuolelle. Eli siellä on edelleen, niin kuin aiemmin spekuloitiin, niin tuo tiimit 5-6 alue. Tämä on kyllä jännittävä. Suomikomin porukalle tässä kyllä tarjolla aika ilmaisesti ohimenevää porukkaa, mutta ei lähde ampumaan, eli Ethkoden duo spainea painotosta ohitte ja tähän sitten nelosporukkaan, eli Battlerontti Stinkerari Suomikomilta, niin ei lähde ampumaan. Solenius ottaa samaan aikaan se spainealin pois, eli kulki, niin tuolta tipahtaa nyt tiimi 11 Opto Fidelity duo 2, ja täällä sitten Camper Banana konttaa täällä nyt tällä hetkellä, tänne on tullut samaan aikaan painanut päälle 7-tiimi, eli Bitfactor Levi ottaa tässä yhteen nyt Enian kanssa, ja katsotaan miten Natis pystyy puolustautumaan, kaksi kaveri on tulossa päälle, saadaanko tupla tappo tähän vai tuleeko sitten Enian tiputus, kumminkohan tässä mahtaa käydä, ja Natis on kyllä valmiina täällä odottamassa, että takaa, antakaa vaasta, mutta toi Naatti on paha, nyt ne kuulee sen, että sokka on irti ja onkin noin lähellä, ja ai sieltä tulee, ja Naatti ottaa hyvät damaget kosmolla myös, mutta ei tipahda kuitenkaan, jaksen se yksi kuuluisa HP kyllä jää, mutta Enia tipahtaa. Joo, aika yllättävää, että tässä vaiheessa vähän ehkä jopa turhaan aggressiivisesti lähdettiin hakemaan, koska eihän tuossa tuolla taistelulla ei mitään hirveän hyvää positiota kuitenkaan saavutettuna niin kuin kartan sijainnellisesti hyvältä alueelle. Bebo tässä nyt E-Craftilta sit näyttää mallia samaan kanssa, tiimi 29 tipahtaa, siellä on selvä pyynyt vastassa E-Niemelä Weld Oystä, ja Bebo tässä tosiaan ennakkosuosikin E-Craftilta näyttää meille vähän ampumisen mallia, tällä kertaa kaivannut minin 6x-skoopin, näkee selvä pyyn siellä talon kuin puun takana tässä tilanteessa, mutta ei kuitenkaan saada vielä pois, ja tässä menee varmaan hetken aikaa, tuot tulee tuuberi nyt hyvin jeesamaan ja pääsee ampuu suoraan selkään täältä selvä pyytä, ja sinne tipahtaa ja lähtee vaihtoon Eniämellä Veldi Oy, ja siellä oli 5 tappoa tullut tässä vaiheessa E-Craftille, mistä Bebo on ottanut 4, ja Tuuberi kuittaa tuosta ensimmäisen itsellensä. Joo, siitä päästään aika hyvin sitten Tuuberi ja Bebo hakemaan, jos Bebo pääsee vaan tuolta mukana, niin just noille kompaudille, mistä Mr. Muppetti enää yksin on jäljellä. Noita taloja aika hyvä. No, Brandelbombi on tää Selterin sisässä nyt, ja katsoo täällä sitten paikkaa, mutta Ei tunnu löytävän sieltä mitään ammuttavaa, kun ei siinä ketään ole. Ja FSN Logisticsin porukka tipahtaa samaan aikaan tipauttajana sitten HT Laser Duo. Ja jos mennään katsoa tänne alueen reunalle tai alueelle yleensäkään, niin täällä on aika paljon vääntöä. Eli tähän Sakhon luokse on painava samaan aikaan Kontio Farmin Duo päälle. Tästä löytyy 38 porukkaa, eli HT Laser Duosta on Sakho. Ja tosiaan tämä 21 on Kontio Farm Duo. Ja löytääkin tuosta kaveria. Sieltä lähtee vaihtoa ja sinne tipahtaa sitten HT Laserin porukka. Ja Jobe jo, ketä toi Sakho oli ampumassa MH-betonioilta tuolla alhaalla, niin en tiedä, lähdetäänkö häntä sitten hakemaan. Tuossa liimakekin näköjään tullut melko lähettyville tuon Vesselin kanssa. Tuohon viereen löytyy vieriseltä compoundilta. Ja täällä rajalla näköjään Hepsu ottaakin just Starmasterin alas. Sinne tipahtaa HTT-porukka.
ja Liimake lähtee ampuu tuonne E-Craftin suuntaan. Brandelbomppi lähtee tulee täältä Shelterista ja katsotaan kuinka pitkälle mahtaa nyt tällä kertaa kestää tämä matka Sandvik Tampere nelosella, joka tosiaan tuo karsinnossa erittäin, erittäin vauhdikasta mallia näytti tässä muutama päivä sitten. Ja alue menee jo ohi sieltä, lähtee ampumaan ja löytää sieltä porukan niin kuin nähdään, että sieltä on aika riskipaikka lähteä kyllä ampumaan. Kyllä tuossa alue syö, jos ei vastustaja, että ei, ei kyllä Brandelbombi ei tuosta enää alueelle elossa tule ehtiä, näinhän siihen alueeseen tuupertu. Sinne meni. Ja täällä on samaan aikaan 7-tiimi löytänyt sitten, eli tässä on tota, noin Bitfactor Levi ja sitten 23 joukkue on HT Laser Oy Duo. Sieltä saadaanko laserkari alas, ei saada vielä, Naattikin lentää sinne viereen, mutta menee pikkasen pitkäksi tässä tilanteessa. Ja nyt sitten Easy tipauttaa samaan aikaan yhden pelaajan, mitä tekee Nakkipate, sinne kuolee, kun 23 tiimi lähtee näin vaihtoon, HT Laser Duo kolmannen tipahtaa ja tipauttajana Bitfactor Levi tässä tilanteessa. Eli todella kaunis Naatti siinä Mekaksilta, kyllä auttoi paljon kosmonista. Joo, rajalla tapahtuu. Ja nyt on näköjään Jobe jokin löydetty täältä, eli tuot löytyy MH Betoni Oystä Jobe jo tuot puun takaa, siellä on röllipuku käyty hakemassa, ja täältä lähtee 21 joukkue Kontiofarm Duo, heittää Naatin sinne, ei mene kuitenkaan tarpeeksi pitkälle, Jobe jo on vieläkin siellä puun takana, mutta tämä niin kuin nähdään ihan alueen reunalla, eli siinä on aika pitkä duuni tehtävänä, lisää Naattia menee siihen suuntaan, mutta ei saada sitä lopputulosta, ja Jobe johan pistää sieltä päihin, siellä on muuten avikka käyty hakemaan ton röllipuvun kanssa, ja katsotaan saako Papadoki tuolta ylhäältä voimittuut lähtee nostamaan mistä kuitenkin teipiä tässä tilanteessa. Ja Jobe jo jää tänne avikan kanssa pieneen hunttiin. Sitten 4X-skooppi löytyy. Vielä löytyy 16 kutia tuohon avikkaan. Eli ihan ok. Siihen se parisenkymmentä yleensä taitaa tulla dropin mukana, kun sen aseen saa. Eli 4 laukasta on kerätty ampua. Ja saataisiko tästä semmonen... aika lähelle menee. Kyllä, tossa tilanteessa melkein Jobella on lähteä hakemaan aluetta, mutta saa sieltä teipin uudestaan alas. Ja Papadoki ottaa saman aikaan muualta sitten vielä osumaan. Kyllä. Alue lähtee painamaan, että kyllä tuossa kiire tulee tiimillä 21. Kaveri ei kyllä ylös tuolta enää mitenkään saada. E-Craftin porukka lähtee ampumaan täältä ihan reddotilla tuonne smokeihin, vaan katsotaan mitä Bebo näkee paremmin. Saa tuolta LPL pois, tipauttaa HT-laaserin sieltä pois ja siellä on sitten teipi. Nyt lähtee Papadoki tulee tähän Jobeen, joita kohti sitten vastaavasti ja saako tästä Papadoki ottaa tuohon pienen tämmöisen makuasetelman niin sanotusti siihen ei saada kuitenkaan mitään erityistä. Mr. Mapetti on ollut aika pitkään tässä, näkä hän on saanut olla ihan rauhassa, hän edustaa tuota Prosemex YLTD Duo tässä tilanteessa. Ja tänne eteläreunaan rupeaa pakkaantua tiimeen pikkuhiljaa. 20 pelaajaa 14 tiimiä on jäljellä vielä tässä tilanteessa ja täältä lähtee näköjään Lutunen verohallinnolta sitten spreijaamaan tonne. Ja tiimikaverikin Antserppi on vielä tallessa siellä ja 36 tiimi Team Atria on tuossa sitten heillä targettina ainakin tällä hetkellä, samaan aikaan Jobe jo ottaa, mutta tätä vakin alas ja nyt täällä käydään tämä vääntö sitten Jobe ja Papadokin välillä myöskin ja löytyykö se sieltä, kyllä se löytyy, mutta se avikan pelko on vaan niin suuri ja ei saada vieläkään, nyt pitäisi ottaa kyllä ja sinnehän tipahtaa kekä MH Betoni Oy lähtee vaihtoja ja tipauttajana on Kontiofarm 2. Kyllä, siinä oli Jobe, jolla vähän turha iso nälkä kuin ison pyssyn sai, mutta nyt taitaa Papadoki kyllä olla ongelmissa seuraavaksi Liimakkeen. Joo, ja tää näköjään verkkokaupan porukkaa hyvin vielä, tää Mestolan, tää Battlerontti ja muut Suomikomin kaverit, eikä siellä on Stinkeror ja Battlerontti ja Foree. Foree PUBG lähtee ampumaan tonne ja Easy katsoo tää myöskin, täältä löytyy M24 ja sieltä löytyy pieni pala hihaa ja Battlerontti onkin jo nokeissa siellä ja näyttää siltä, että veikkaa, että häntä ei välttämättä ylös tulla saamaan, mutta saattaapi olla suunta ja toisia. E-Crafti tipauttaa tässä vaiheessa Sandvik Tampere kolmosen sieltä sitten kokonaan myöskin pois ja nyt siellä on se hiilaus käynnissä ja saadaanko tästä vielä verkkokauppakomin toimesta jotain noudettua pois siellä ja saatiin hiilattua. Löytyy muitakin ammuttavia 7-tiimiä, eli Bitfactor Revi näkyy siellä kaukana kuvioissa ja ampujana siis edelleenkin verkkokauppakomi tässä tilanteessa. Ja Stinkerori makaa siellä savuissa ja Battlerontti lähtee tässä vaiheessa pois sieltä. Alue tiivistyy tähän meille ja ollaan muuten samassa talossa täällä sitten Mr. Mappetin kanssa sekä E-Crafti lähtee pikkuhiljaa sitten lakasemaan kämppää tyhjäksi. Kyllä, tosta kun ton talon ottaa haltuun, niin aika hyvissä asemissa. Mr. Mappetti on saanut kyllä pitkään olla rauhassa tuolla talossa. Bebo ja Tuberi varmasti tietää hänen olemassaolo ja lähtee sieltä huone kerralla alakerran ensin klieraamaan. Katsotaan, mennäänkö fiksusti yhdessä, että jos mennään käsi kädessä, niin tossa ei pitäisi mitään ongelmaa olla tappojen saa. Savut tulee sieltä. Mr. Mappetti menee tähän. Saako sieltä otettua alas yhden ees? Ai lyhyt klippi vektorissa. Paha.
ja tota, ei välttämättä pysty tekemään kyllä mitään kovin ihmeellistä tässä tilanteessa. Katsotaan hänen kulmastaan tähän. Hesa tipauttaa samaan aikaan Anserppi verohallinnosta, mutta katsotaan mitä Mr. Mapetti pystyy tässä tilanteessa nyt sitten taikomaan. Ja Mr. Mapetti ihan edustaa tuolta Prosemex Oy Ltd. Duo tässä näin alakerrasta. Löytyy tuo E-Craftin porukka. E-Craftilla kyllä vahva jalansija ollut tässä pelissä, kuten etukäteen vähän veikattiinkin, ja tällä hetkellä sitten me jää tuonne alakertaa kuitenkin vähäksi aikaa. Liimake tulee tänne samalle talolle ulkopuolelle, eli nyt rupeaa olemaan tässä talolla ihan mielenkiintoinen vääntö, ja samaan aikaan myöskin tuo Muumitalon kupeesta, siitäkään ei hirveän kaukana ole noin kaksi eri joukkoa, että toisestaan Battlerontti ja kaverit varmasti näkyy jo ikkunasta, ja sieltä siis me kaksi ottaakin just yhden kaverin alas, mutta jäädään seuraa tämä talo. Tämä on tässä alueen reunalla, ja kaverit on just alueella. Paitsi tota Liimake ei tässä ole, eikä hänen pitää liikkua kohti toiselle puolelle taloa, jos meidän alueelle selvitä. Ja Bebo vähän kyllä, kattelee. Kyllä, tässähän muuten saattaa Bebo ja Huberi jopa luulla, että Liimake on Mr. Mappetin kanssa sama joukko, että tässä oli kaksi vastaan kaksi tilanne. Kyllä. Ja hätähän sinällään, mitään syytähän Bebolla ja Huberilla loppupeleissä tuonne yläkertaan enää mennä ei ole. Eli alakerran kautta pääsee ihan yhtä lailla sitten ulos myös seuraavalla alueella ikkunasta. No HT-laaserit tulee bileisiin, se Jermu on täällä, samaka Papadoki tipahtaa tuolla. Alas sitten, eikä Nasse ottaa hänet matalaksi, sai tuossa tiimikaveri Herkulle tipautettua, ja nyt sinne lähtee sitten Sejermu ja Ysitim HT-laaseri, saadaan vähän peliä vähän avattua, eli sieltä saadaan yksi kaveri pois, ja nyt katsotaan, mitä sitten käy Liimakkeen ja kumppaneiden tässä tilanteessa. Mennään ottaa täältä vähän eri puolelta tämä kulma jälleen tähän tilanteeseen. Liimake pelaa tässä reunalla, kuten nähdään. Bebo tulee varmaan tuosta ikkunasta etsimään, ja ei kyllä mitenkään löydä tuosta kulmasta, on just sen verran tuo takana piilossa, ja menisikö jopa alueen kautta, yrittäisikö kiertää tuohon selkään, mutta vaikeaa mennä veikkaamaan. Joo, tuossa voisi olla johtaja tuossa ratkaisu nimenomaan, että toinen pitäisi vähän ääntä seinän toisella puolella, toinen kurkkaisi tuolta selkäpuolelta alueen ulkokautta. Siinä aika paljon ottaisi damakea, mutta varmasti vielä ehtisi takaa. Mappetti käy vähän tuosta yläkerrasta kurkkimassa tänne alueelle päin, ja täällä on tosiaan pidemmän matkan taisteluita, mutta tämän talon tilanne on kyllä sen verran mehevä, että tästä voidaan jotain vielä saada ulos, kun kaverit lähtee viimeistään. Sitten seuraavaan rinkiin pitää josta paljon tuonne etelää kohti, niin sinne kun lähdetään, niin sitten tässä rupeaa tapahtumaan, ja käydään sekä katsoa tuo seuraava rinkula tai tilanteet. Tuo mun Mappetti hyppää alas ja nyt lähtee haastamaan sitten tänne E-Craftia, mutta Bebo on eri mieltä ja sinne E-Crafti tipauttaa Mr. Mappetti ja pistää Prosemex Oyn Ltd. Duo ykkösen sitä matalaksi ja nyt Liimakkeella on paikka ja saakin Tuuberi sieltä ja Bebo tipahtaa samaan aikaan ja E-Crafti lähtee. Epäonnekas tilanne heille tässä, ei voi muuta sanoa. Liimake pääsi yllättää toisia, Kosmonymous sitten tuolta Muumitalosta niin sanotusti haki kulmaa. Että aika hyvin Liimake päästä tänne pelaamaan sitä itseä alueella. Liimakehän pystyy pelaamaan. Tässä jää hänelle tuommoinen oma maaston muoto, mitä käyttää suojana. Kyllä. Ja E-Crafti tosiaan siis MH Betoni Oy Duo ja Bitfactor Levi ottaa yhteistyö samaan aikaan. Bitfactor Levi tipauttaa myöskin sieltä sitten Suomikomin poruka. Ja nyt lähtee tästä ampumaan sitten tänne Bitfactor Levin suuntaan verkkokauppa, niin kuin nähdään. Eli Foree tuota verkkokauppaporukasta, niin löytääkin Kosmonomyys ja saa varmaan hänet pois pikkuhiljaa tästä. Ja rupeaa tiivistyä 8 pelaajaa, 5 tiimi. Heso on täällä yksinä, ottaa vastaan Herkuleksen. Siellä Nasse on kiertänyt tänne Liimakkeen viereen. Herkulesta ei tule kukaan enää nostamaan. Meghaksi tulee tähän ihan Liimakkeen kupeeseen. Ilmeisesti näkee hänet, kun lähtee ampumaan. Sinne tipahtaa sitten loppuksi MH Betoni Oy Duo 1. Ja Kosmonen myös on tosiaan kuollut tänne. Eli meillä on käytännössä enää 5 pelaajaa, 4 tiimiä verkkokauppakom 2. Sitten meillä on Heso CGI:ltä, Bitfactor Levi 1. Ja sitten Nasse on vielä Team Atrialta jäljessä. Ja nyt lähtee näköjään sitten Foree ja Easy lähtee skannaamaan aluetta. Tietää, että täällä on matosia liikenteessä ja yrittää kovasti skannailla tässä. Ja jos mennään katsoa tänne vielä alueen reunalle, niin tosiaan me löydetään täältä. Heso makaa täällä ihan suht hyvässä kuopassa tällä hetkellä. Sen jälkeen Meghaksi on vähän pystymässä tuolla, hänet saadaan kohta löytää. Nasse makoilee täällä, mutta Meghaksilla on kyllä sen verran aktiivinen haku päällä tässä, että jos tuo verkkokauppakomin porukka vaan tulee tästä rinteestä kattelee tähän suuntaan, niin periaatteessa on kyllä ihan saumat löytää tuo pelaaja. Siinä ei hirveän paljon korkeusero ole, ja Foree on itse asiassa meistä tähän kulmalle, niin no joo, pikkasen pitää kyllä nousta, eli ei ole helppo kulma, ja alue menee tuonne pohjoiseen, eli käytännössä jos mennään kameran kattoon, niin suurin piirtein tähän aukiolle pitää lähteä talsi pikkuhiljaa, ennen kuin nähdään, että Meghaksi sekä Nasse on oikein hyvissä asetelmissa sitä varten täällä odottamassa. Kyllä, tässä voi vaan käydä sillä viisi, että kun tuosta Nasse joutuu liikkumaan, niin joko Meghaksi huomaa hänet, tai
toisinpäin, eli siinä voi tapahtua putoaminen. Huonoimmassa asennossa tällä hetkellä Heso, jolla on pitkä matka alueelle, ei mitenkään ehdi kyllä matoilemaan, että tietäkään ei pysty. Sieltä nyt sitten Fore ottaa Metsaksin alas ja näin. Nasselle jää aika hyvä positio tuohon, mikäli nyt sitten Heso ala ampumaan aikaisemmin. Joo. Ja tässä nyt haetaan kyllä tosi aktiivisesti, nähdään, että katolle on mennyt Daassi, että tiedetään, että täällä joku varmasti jossain on, mutta että missä, mutta tässä ollaan ihan haku päällä kyllä. 4 tappoa kerennyt ottaa verkkokauppakomin porukka tähän mennessä, ja Heso vähän siellä paistattelee, ja Nassel on Naatti kädessä. Paljastaako paikkansa tuolla lentoralli, mistä he eivät nähneet, kun se lähti, ehkä ei tainnut ihan paljastua suoraan se paikka, mutta kovasti kyllä katsoo. Pikkasen taisi Easy-suuntaa saada, nyt lähtee Easy kyllä hakemaan selästä flänkkiä, katsotaan mitä tekee Easy alueen reunaan myöten, menee, ei uskalla kuitenkaan tarpeeksi pitkälle lähteä. Nyt tässä on kyllä Nasse senällä hyvä tulee paikka, ja sieltä Nasse ottaa. Siihen flussaa. Ja nyt Heso tipahtaa samaan aikaan tonne, noinka Forea löytää. Hesonson Nasse vastaa Forea, 1-1. 2 pelaajaa, 2 joukkuetta. Verkkokauppakomi vastakkain Team Atria. Ja Forea löytää täältä verkkokauppakomin edustajana Team Atria. Nasse on siellä puun takana, yrittää piikkailla. Forea on kyllä ollut jäätävän hyvä ja sieltähän se tulee. Sieltä tulee verkkokauppakomi, vaikka MJ Esports lukee tuossa, se vaihdetaan kyllä seuraava mappi pois tuolta, toi väärä eilisten pelien grafiikka niin sanotustikin, ja niin tähän saadaankin sitten tämä lopputulos ensimmäisestä kartasta, eli verkkokauppakomi, Fore, PUBG, ECE ottaa voiton ensimmäisestä kartasta, 6 tappoa heille yhteensä.